kyllä täytyy sanoa, että metsästys on sellainen laji, että ei ole kyllä aktiviteeteissa ollut. En ole. Appiukko on mukana ollut pari kertaa hirvimetsällä, mutta ei ole vaan jäänyt siihen koukkuun. Ei, siis mua ei ole ikinä kiinnostanut se. Mä en ehkä pidä aseista, olisiko se? No kyllä se tavallaan kiinnostaa. Sitä olisi sellainen kiva käydä kokeilemassa. Ehkä sitten verrattaa vähän se, että mitä on kuullut, niin aika vaikea päästä aloittamaan. Joo, koska mä itse harrastan metsästä. Kyllähän se kiinnostavalta kuulostaa sinänsä, mutta ei niin paljon, kuin olisin vielä aloittanut. Tykkään liikkua luonnossa. Se on luonnossa liikkuminen ja luonnon tunteminen, eläinten käyttäytymisen tunteminen. Vaimon kautta appiukko on kova metsämies ollut aina. Varmaan en nyt ihan suoralta käsin voisi sanoa, koska on tavannut monta ihmistä, jotka ei tiedä. Varmaan metsästyskortti pitäisi hankkia. Varmaan metsästysseuran jäsenyys auttaisi tässä. Niin, että jos halutaan kaupunkilaistunutta ihmistä saada tuonne metsään mukaan, niin pitäisi olla vähän selkeämmät toimintakäytänteet. Siis mun pitää varmaan suorittaa joku aseenkantolupahomma. Mä luulen, että on helppo harrastaa tai aloittaa harrastus Helsingissä, Tampereella, Turussa. Sitten on helppo aloittaa jossain ihan maaseudulla. Joku kortti pyytää. En mä tiedä. Siis jotain tällaisia. Mut sit tää on tämmöset pikkukaupungit, mitä Suomessa on paljon, niin täällä voi ollakin sit vähän niinku hankalampaa. No se, mitä mä oon oikeastaan kuullut, niin on johonkin metsästysseuraan pitää liittyä ja sitä kautta ehkä sit saada ne aseenkantoluvat. Rehellisesti sanottuna en kyllä tällä hetkellä tiedä, mitä pitäisi tehdä, mutta pitäisi ottaa selvää. Ja sitten metsästyslupa. Varmaan ihan siis netistä googlaamalla jotain metsästysseuraa, poliisin sivulta ja näin. Kai sitä nyt ensimmäiseltä sitä appiukolta tulisi kysyttyä neuvoa, että mistä lähtee hakemaan, mutta kyllä kai tuolla poliisiviranomaisten luona pitäisi vierailla ja kysyä sieltä, ja eiköhän netistä löydy. Netti nyt on yleensä nykyään se eka. Googlen kautta vaan eteenpäin, ja tietysti paikallinen varmaan joku riistanhoitoyhdistys tai metsästysseura tai joku kaveri, joka metsästää. No varmaan netistä googlettaisin vaan metsästys ja lähtisin katsoa siitä. Paikallinen metsästysseura varmaan olisi hyvä paikka, tai sitten jotkut kaverit, jotka harrastaa metsästystä.